Kiitos. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aallolle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja mä oon Alli Niemelä. Meillä on vieraana Juhani Haapamäki. Mun on ihan pakko kysyä, kun on näitä Alin vieraita taas. Mä en ole ikinä tavannut, enkä tiedä. Okay. Niin. Ootko Haapamäeltä kotosi? En ole kysytä aika usein. Mä oon itse asiassa, mun isä on Hämeestä ja hänen isänsä ja ovat muuttaneet sitten stadia tässä aikanaan. Eli mä oon periaatteessa kolmannen tai neljännen sukupolven stadilaisia. Eli okay. En ole Haapamäeltä. Selvä, mutta mites, tiedätkö sä tästä jotain, kun sun isä on sieltä Hämeestä, kun ne väittää, että jatkosota käytiin sen takia, kun hämäläiset myöhästyi talvisodasta ja nekin halusi tapella, niin onko siinä mitään perää? Vaikea sanoa. Ehkä se oli vähän vaikea pakko tapella. Ylipäällikön päiväkäsin niin, koski myös näin se on siellä Haapamäen porukka, hämäläisiä. Nehän sanoi, että pohjanmaalaisia piti sitoa puihin kiinni, ettei olisi lähtenyt etuajassa. Niin, se on totta. Totta. Mutta me ollaan tavattu tuolla VVA:n toiminnassa, eli Vailla vakinaista ry:n toiminnan puitteissa ja tehty yhteistyötä. Esimerkiksi tuolla Piritorilla pidetty noita tilaisuuksia ja muutenkin noiden asunnottomien muiden ja narkomaanien kanssa. Sä teet duunia, niin kerro jotain sun duunista. Ali. Sä teet semmoinen ainutlaatuinen homma. Ehkä olisi hyvä selventää, kun tämä on valtakunnallinen kanava, niin kaikki ei ole stadista. Eli Piritori on Vaasan aukio, Hakaniemen metroaseman luona. Ei Hakaniemen, vaan Sörnäistä metroaseman. No, kato, mä oon maalta kanssa, niin tuli tää mukaan. Joo. Joo, niin siinä. Joo. Mun työn kuvaan kuuluu periaatteessa niin kuin kovin monen kaltaisetkin kohtaamiset ja elämäntilanteet, joissa ihmiset elää. Mun työn kuva on liikkuvan tuen ja palveluohjauksen työtä ja siinä ei ole itse asiassa kukaan ihminen ulkopuolella sen työn kuvan. Et sillä tavalla se sopii tähän meidän hetkeenkin, kun ollaan tässä Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä, että kukaan ei ole ulkopuolella hänestä. Joo, armoa kuuluu kaikille ja joo, näin se meidän on. Kuuluu rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja sehän se juttu onkin, että helppohan meidän ystäville ja tutuille olla positiivisella mielellä. Mutta entäs sitten, kun tulee semmoinen änkkäjä, niin siinä sitten kysytäänkin uskoa. Raamattuhan kehottaa mennä teille aito vierelle, kutsuu niitä sisään, niitä raajarikkoja, rampoja, sokeita. Ne voisi tänä päivänä sanoa, että narkomaaneja, alkoholisteja, pilleristejä. Ja heille kertoo evankeliumia, rakastaa heitä ja auttaa. Sehän on varmaan se agenda ykkönen. No sitä se on mulla henkilökohtaisesti, mutta toki mun täytyy varmaan selventää, ja on tärkeää selventääkin, että tämähän on sekulaari toimija, kenellä mä työskentelen, eli tarkoittaa sitä, että ollaan poliittisesti ja uskonnollisesti sitoutumaton järjestö. Mutta kullakin meillä työntekijällä on toki sitten oma arvomaailmansa, ja mun arvomaailmani nousee sieltä meidän pyhästä Raamatusta ja siinä ilmoitetusta totuuksista, jotka kaikki ovat totuutta, mitä siinä kirjassa on ilmoitettu, ja näin tähän ojentautuu mun kohtaamisen syvin motiivi. Mites mä katson, sulla on samanlaista harmaata parassa kuin mullakin, eli sä oot vähän ikää tullut, niin mikä sun oma historia, onko sä ollut vankilassa kadulla? Mun elämäni on mä oon elänyt Itä-Helsingissä lähtökohtaisesti suurimman osan mun nuoruutta ja sinne ajoittuu sitten. Mutta sanotaan ne kaikki sellaiset vaiheet mun elämässä, eli 18 ikävuoteen asti, jolloin varhaassa lapsuudessa oli ensimmäiset vuodet oli tosi sellaisia, niin kuin sanotaan,
sen kaltaisia, että mitä mä koen tänä päivänäkin, että kullekin lapselle niin kuin lähtökohtaisesti inhimillisesti tulisi tarjoutua. Eli oli semmoinen tavallinen perhe, jossa oli isä ja äiti. Molemmat olivat läsnä. Aito avioliitto. Joo, siinä osin, että perhe rakenne oli se, että oli isä ja äiti. Mutta aito avioliitto olisi vielä edellyttänyt siihen, että olisi ollut elävässä uskossa oleva isä ja äiti. Äiti oli uskossa, mutta perheessä ei koskaan tuputettu eikä kovinkaan paljon puhuttu, että äidin kanssa iltarukoukset ja ruokarukoukset sellaiselle kollille, kun minäkin olin, niin käytiin läpi. Ja mä sain semmoisen lapsen kaltaisen uskon. Ja se mun uskoni ojentautui Jumalaan. Käsite oli Jumala. En koskaan oppinut lapsena enkä nuorena vielä tuntemaan Herraa Jeesusta Kristusta, että mun uskon käsitteeni ojentautui Jumalaan. Mutta sitten myöhemmin, me ehkä tässä palataan myöhemmin tämän ohjelman aikana siihen, että missä kohtaa mun elämässäni sitten kaikki oleellisin mulle tuli esille. Mutta tuohon mitä Late kysyi tuossa mun aiemmasta elämästä, varhaislapsuudesta ja nuoruudesta, siihen varmaan viittasit äsken, ensimmäisten vuosien jälkeen mun lapsuudessa, niin alkoi sitten meidän perheessä tapahtua asioita, jotka ei ole lapsen kehityksen kannalta hyväksi, eli päihteitä alkoi tulla. Päihde, joka tuli meillä kotiin, oli alkoholi. Se tuo aina ihmiseen erilaisia muutoksia, ja vaikkei me sitä dynamiikkaa ja funktiota lähdetä tässä käymään kauhean syvällisesti läpi, mutta siinä lapsi aina aistii sen muutoksen, mitä tapahtuu silloin, kun ihminen on jonkun päihteen tai lääkkeen vaikutuksen alasena. Niin mäkin koin, ja mä oon varmaan ollut aika omalla tavalla herkkä pikkukundi silloin, kun niin kuin useimmiten me lapset kaikki ollaan silloin, kun ollaan pieni. Niin jotain siinä tapahtui, ja mun katse alkoi kiinnittymään muuallekin kuin vaan siinä kotona aiemmin olleisiin hyviin asioihin. Sitten alkoi tulla semmoisia näpistyksiä, ei enää niinku erottanut omaa ja vierasta. Mä puhun näistä sen takia, mä haluan puhua tässä avoimesti, että tämä ei välttämättä kovinkaan monelle kauhean vieraskaan asia, vaikka ei kaikki sitä ääneen puhuiskaan. Oman ja vieraan erottaminen on ihmisellä aika iso ongelma kaiken kaikkiaan tässä koko katoavassa maailmassa ja meidän yhteiskunnassa. Varsinkin päihdemaailmassa. Siellä erityisesti, joo, kyllä, mutta se kyllä niin kuin näkyy muuallakin. Toki päihdemaailmassa ne on niin kuin kovia ne mallit, miten sitä huolehditaan, että se ei ikään kuin menisi sekaisin ne niin sanotusti ne omat ja vieraat. Niitä hoidetaan niin aika graaveilla tavoilla. Niin kai se taitaa olla tuolla niin sanottu normaalin ihmisten parissakin. Minä kun en ole työpaikalla paljon viihtynyt, kun aina ollut linnassa, mutta työnantajalta varastetaan, mikä keretään ja vedetään ohi, ja veroja kierretään. Vaikka viet lyijykynän, niin nekin on jo väärin. Että. Joo, ja sitten on sellaista, mikä on ikään kuin, niin kuin verhoiltu semmoisen oikeutetun ja laillisen ottamisen nimiin. Se voi olla monenlaisissa ylimitoitetuissa palkoissa. Monenkaltaisella tavalla ihminen voi itselleen ottaa sellaista, mikä ei enää kuulu, mikä ei ole kohtuullista, mutta se vaan tässä arjessa näin. Ihmiset on aika taidokkaita, valitettavasti me ollaan kovin taidokkaita niin kuin kyllä selittelemään. Noita kodittomia ja asunnottomia ja asunnottomia ja nälkää näkeviä ja muita, niin kyllä niitä paljon voitaisiin auttaa näillä johtajien isoilla bonuksilla, mitä tuolla jaetaan, että joku eleoppikin tuli käymään, oliko se nyt Nokialla ja vei miljoonat mennessä, että niin kuin, on se järkyttävää, että kuultainen kädenpuristus monta 100 000 euroa. Joo. Ja toki mä haluan nyt vielä kerran tässä painottaa, että nämä on toki mun omia henkilökohtaisia kokemuksia, näkemyksiä, ja nämä ei välttämättä millään tavalla edusta tämän järjestön niitä arvoja tai välttämättä niitä tavoitteita, joissa mä työskentelen. Niin. Mutta ihmisenähän mä oon täällä puhumassa. Joo. Ja
silti pyrin tuossa omassa työssäni sen kaltaiseen lopputulokseen, että siinä päästäisiin lähelle sitä oikeudenmukaisuutta, joka kullekin ihmiselle kuuluu. Hmm. Mutta myöskin se, että tänä päivänä me paljon sorrutaan ihmiset tässä maailmassa siihen, että me hoidatetaan omaa itseämme sen kohderyhmän kautta, jota meidän tulisi ensisijaisesti tukea ja tarjota heille erilaisia valmiuksia ja mahdollisuuksia niin kuin tehdä niitä valintoja omassa elämässään, mutta me hoidetaan monta kertaa itseämme näiden ihmisten kautta. Kun mä silloin soitin sulle, niin me puhuttiin semmoista arasta aiheesta, että auttamistyö tuleekin työksi ja toisaalta se on vaan niin kuin, että sillä tehdään rahaa ja tavallaan se motiivi, se sydän niitä asiakkaita kohtaan voisi sanoa, niin se kuolee pois. Se on enää työpaikka. Tämä oli se, mitä mä silloin jäi mieleen, kun sä puhuit. Joo, tämä on mun mielestä semmoinen olemassa oleva asia, jota ei välttämättä ole ihan helppo kenenkään niin kuin kyllä puhua pois siitä, että sen olemassa järjestökentässä sä näet tätä? Näen sekä julkisen palvelujärjestelmän puolella ajoittain, näen sitä ajoittain kolmannen sektorin tahoilla, että semmoinen, se puuttuu sieltä tavallaan siitä kohtaamisesta semmoinen vastavuoro. Sellainen, niin, nimenomaan siitä, että me ollaan niin kuin vaatimassa jotain, se ei ole semmoista vastikkeetonta, pyyteetöntä auttamista, vaan siihen liittyy aina eri tavoin hyvin välillä vaikeastikin havaittavia niin kuin velvoitteita sitten kohderyhmältä. Joo, tämä on vakava asia oikeastaan. Joo, tämä on vakava asia ja kuka kokee, että näin ei ole, kukin tämänkin ohjelman jossain vaiheessa, kun tämä ulos ajetaan, niin tämä saattaa ehkä herätellä niitä pohdintoja ja tätä saattaa kuulla ihmiset, ketkä mut tuntee hyvinkin mun työnkuvan puolelta ja saattaa ajatella, että mitä se Juhani on siellä höpöttänyt taas oikein, mutta mä väittäisin näin, että tässä kohtaa kukin tutkikoon omaa sydäntään, että onko asia näin vai ei. Ja mitä Raamattu sanoo? Joo. Totuus ei pala tulessakaan. Ihmisen pitää puhua sitä, mitä henki antaa puhuttavaksi, eikä valehdella. Kun mä pyörin tuolla jengikuvia silloin, kun mä olin vapaana, kun oli markat. Nythän mä oon taas vapaa, mä oon jo senkin, kun mä oon vasta viikon ollut, niin tuntuu niin hassulta, että ei tarvitse kysyä lupia. Niin, että tuntuu hassulta. Koko ajan kun ajat, jossa ei tuntu, että voiko poiketa reitiltä ja pitäisi soittaa ainakin ja kysyä lupaa. Ja kiire mukaan, vaikka ei ole mihinkäänkin. Niin, mutta aikanaan kun pyörin tuolla prätkätalleilla sun muualla, niin mä olin yhdessä espoolaisen jengin tiloissa katoja. Mentiin sinne puolen yön aikaa. Mä pidin sellaisen 4 tunnin monologin sinne aamuun asti. Ja ne nuoret jätkät rupesivat jo kuumeneen sinne. En mä nyt viitti kirjoilla tässä, mutta kuitenkin on mitään paskaa. Että. Sitten se on sellainen vanhempi, jotka oli niin kuin prospektilla siinä, kaateli drinkkejä ja piti sitä baaria ja sanoi, että äläkää nyt jätkät hermostuko, että hän on kuunnellut latea tässä nyt 4 tuntia. Että se ei pidä taukoja ollenkaan, että ei kukaan voi keksiä tuohon malliin, että jos se valehtelisi, se joutuisi miettimään, mitä se sanoo. Että niin kuin tämä on tässä uskonhommassakin, että kun sitä suu puhuu, mitä sydän on täynnä, sanoo Raamattu, että ja sitten kun sä puhut sitä, mitä sä saat tuolta ylhäältä julistat tai et, ja oot rehellinen, niin ei siinä tarvitse miettiä silloin, ja omat mielipiteet on oma mielipiteet, että eikö se Timo Soini, jos nyt politiikassa sen verran, senhän sanoi, että ei ole vääriä mielipiteitä. Okei. Niin se vaan, valehtelijanhan tunnistaa siitä, että se vähän päästä 2-3 viikkoa menee, niin se kertoo asian eri tavalla. Mutta kun sä puhut sydämestä, niin sun ei tarvitse koskaan varoa, mitä sä sanot. Niin, henki on aina pysynyt niin, kyllä, ja sitten oli se sitten niin kuin muiden mielen mukaista tai ei, niin, ja totuushan vaikka se vapauttaa, mutta se myös tekee kipeätä välillä. Joo. Kyllä mä mainostan nyt sitä kirjaa tässä koko ajan, tulee syksyllä kirja, niin kyllä siellä on mullekin epäedullisia kipeitä asioita käsitelty, että ei tämä ammattirikollisen ja 25 vuotta linnassa uran, niin ei se mitään ilotulitusta ole, että että toivottavasti moni niin kuin jättää hommat sikseen, kun lukee se ja ymmärtää, että on siis suurta Jumalan armoa, että mä oon tässä nyt. Ja voidaan ajatella myös, että Juhani puhui siitä, että se motiivi, niin rahahan se usein on. Raamatussa sanotaan, että rahahimo on kaiken paha juuri, ja se on fakta. Joo, Raamattu toki
toki kyllä selkeästi meille ilmoittaa, että raha sellaisenaan ei ole se paha. Vaan se himo. Vaan se himo, mikä, joo. Niin. Eli että, mihin sä kiinnität sydämessä, niin. Mikä on sun jumalas. Joo. Onko se motiivi. Herra? Niin, että onko se, että sitä ajatellaan ja niin kuin, maalliset ihmiset on kyllä hassuja. Tuossa mun broidi suuttu mulle eilen, kun mä vaihdoin hänen. Hän on antoi mulle telkkari, kun mä muutin tuonne Valkeakoskelle. Ja semmoisen vanhan taulutevin, ei se mikään älyteevin. Mä vaihdoin sitten kaverin kanssa, kun kaveri tarvii pienempää, isompaa telkkaria, kun se muutti niin. Linnaetkä yksin jo tuolla Tampereella. Niin mä vaihdoin päitteen semmoiseen pienempää sen. Niin. Tää kävi kuumana ja mulle luurikorvaa. Mä laitoin tekstari, että mitä sä nyt yhdestä vanhasta telkkarista jauhat, että jonka sä annoit vielä mulle. Sitten se, no ok, niin, mutta ensin kato, kun maallinen ihminen, niin se kiinnittyy tavaraan. Se, että kun sanotaan, että himo tulee raskaaksi ja synnyttää synnin, niin. Siinä on se tavallaan, jos me puhutaan tämmöisellä käsitteellä kuin funktio tai dynamiikka, niin näin se tavallaan sitten niin kuin vaan etenee, että yhtä lailla, jos me ajatellaan tätä, että on niin kuin synnytystuskien alkua, mitä me tällä hetkellä jo pitkälle eletään, miten meille on pyhässä Raamatussa ilmoitettu, niin me eletään niitä synnytystuskien aikoja tällä hetkellä ja samaan aikaan, kun totuus, joka tulee, hän on ilmoittanut, että minä tulen pian, harva lapsi ilmoittaa, että minä tulen pian, mutta hän ei toki tulekaan enää lapsena, vaan eikä joo. Ruoskittavaksi valmiina eikä kiusattavaksi, vaan hän tulee kunniassa ja kirkkaudessaan. Että, mutta että tähän ylipäätään siitä, että meidän on hirveän vaikea, kun Late puhui äsken siitä, että totuus tekee kipeätä. Totuus tekee kipeätä, niin sehän tekee kipeätä ja kyynelien kautta, kun hän kuitenkin on antanut meille, luvannut antaa meille lihasydämen, kivisydämen tilalle, niin ei kivisydän itke oikeita asioita, ei kivisydän murehdi oikeita asioita, vaan vääränkaltaisia asioita me ollaan murehdittu silloin, kun me ollaan kuljettu tuolla pimeydessä. Kyllä. Niin Late kuin Ali, enkä voi väittää, ettenkö olisi itsekin. Kyllä siellä Itäkeskuksessakin on varmaan ollut pimeitä päiviä. Voi ja kato, kyllähän mullakin tuli ne rikosseuraamukset, että mä pääsin niistä nuorena alaikäisenä, ja sitten niin ne oli ehdollisille meni. Sä et joutunut lusimaan kuitenkaan. Ei, se oli ihan siinä, niin kuin, ja ne, sen enempää, että nyt menemättä näihin asiasisältöihin, mutta kyllähän ne oli tilanteita, joissa se oli ihan, mä koen, että se on ollut armoa, se on ollut jo silloin armoa ja varjelusta, ne olisi yhtä lailla voinut viedä ihan siihen, että ihan, niin kuin, huonosti. Joo, ihan henkirikokseen se olisi voinut päätyä, se ne on ollut niin lähellä olevia tilanteita. Tuli näistä itkuhomista mieleen, kun mä silloin 12 vuonna keväällä, kun oli jäähallissa se mahdollisuusmuutoksen ja loppujuhla siellä, mä olin ollut, kato, mitä mä olin ollut, reilu 11 vuotta. Reilu 10, mitä mä olin ollut, 2001, niin reilu 10 ollut siinä yli 10 vuotta pienessä kopissa, sitten raahataan jäähalliin puhumaan 6000 ihmistä. Niin, sitten mä siinä sitten vähän kyynelehdinkin ja muuta, niin sitten jätkät YouTubessa katsottiin ATK-tunnilla, opettaja näytti, niin Kuopiossa nämä jengiläiset olivat, mitä Lateita, eikö ne ole krokotiilin kyyneleitä? Mä sanoin, ei tällä kierroksella, nyt tuli sydämestä. Niillä oli outoa nähdä, kun mä itkin julkisesti. Että miten. Sitten rupesin ehkä vähän kelaamaan, että onko tämä muuttunut tämä kaveri. Kyllä. No. Hei, yksi Raamatun paikka. Evankeliumin Johanneksen mukaan 10:10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, eli Jeesus puhuu nyt itsestään, että heillä olisi elämä yltäkyläisyys. Sulla on paljon asiakkaita, varmaan näitä. Ymmärtääkö nämä ihmiset, kenen kanssa olet tekemässä, että kuka on se varas? Osa ymmärtää, osa ei. Pystytkö auttamaan niitä sun vakaumuksen kautta? Saatko työssä näyttää väriä? Niin, sanotaan näin, että niin kuin tässä on ollut aiemmin jo puhetta, niin tämmöisellä maallisella sekulaarijärjestöllä toki niin mun tehtäväni ei ole ensimmäiseksi ole kertoa evankeliumia, vaan mä kohtaan ihmisiä siitä lähtökohdasta, mihin he ovat sillä hetkellä niin kuin selkeästi valmiita tai haluavat puhua. Kaikki eivät halua puhua. Mutta tuohon sun kysymykseen, niin
niin sitten kun ihminen itse ilmaisee sitä. Niin, että Juhani, rukoile mun puolesta. Niin. Sitten sulla on lupa tehdä. Niin, tai joku ihminen kysyy, että miksi sä teet tota duunia, mitkä sun arvot on. Niin silloin toki tuon esille sen, eikä, ja mähän tekisin väärin herraani kohtaan, mutta mä tekisin väärin itseänikin kohtaan. Joo, etten sä pystyisi tekemään sitä työtä. En mä pystyisi, ja Jeesus sä on niin itse... Sä täysillä Jeesuksen seuraajia. Niin, ja Jeesus on itse ilmoittanut tämä, että ilman minua te ette mitään voi, ja se, joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin... Joo, kyllä. Aika kauhean. Väriä pitää tunnustaa. Ei kenen isäni edessä. Mutta mennään pienelle tauolle ja jatketaan sitten Juhani ja Late ja Alin kanssa. Vähän musiikkia tähän. X-Criminals. Tervetuloa takaisin Radio Dayn alalle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Hansson. Minä olen Alli Nieminen. Ja Juhani Haapamäki. Te esititte tämän toiveen äsken, mikä nyt soitettiin, oliko se virsi 289? Joo. 289. Ja, hyvä. Eli pikkulohko, niin sä sanoit. Niin mä sanoin, koska mä muistelisin näin, että siinä on Fairlinein, niin pienen pikkukasin, niin kuutiotuumat 289. Okei, okay. Mä oon tuommoista kuullutkaan. Ja muista niissä. Mä aikanaan kysyin, mä katsoin heti katon virsikirjasta, kun mä rupesin kiinnostamaan nämä asioita, että onko siellä virsi 666, mutta ei se loppu jonkin aikaisemmin. Onneksi. No. Se taas vielä puuttuisi. Mutta hei, puhuttiin Raamatusta. Sulla oli joku sananpaikka sydämellä. Tärkeä. Joo. Itse asiassa sanasta sanaa. Joo, mennään onko tämän. 38 vai? Niin, mennään just sanoa, että 38 käännöksen mukaan. Ja puhutaan nimenomaan nyt tästä meidän Pyhän Raamatun Jumalasta. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumalasta. Meidän Herrastamme Jeesuksesta Kristuksesta. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet, ja on sydämen, ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Kun meillä siis on suuri ylimmäinen pappi, läpi taivasten kulkenut Jeesus, Jumalan poika, niin pitäkäämme kiinni tunnustuksesta. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen tähden uskalluksella armonistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Aamen. Aamen. Mistä se oli? Hebrealaiskirjan 4. luku, jakeista 12 jakeeseen 16. Hieno kohta. No. Mitä tämä sulle tuo sun sydämeen sun elämässä merkitsee tässä? No tämä tuo ensinnäkin sen, että itse mulla todellakaan ei ole ymmärrystä siitä, mitä kaikkea Herra Jeesus Kristus on joutunut niin kuin kaikkien meidän ihmisten luotujen puolesta kärsimään. Sen, mitä mä oon tehnyt kaikkea väärää, mikä on aiheuttanut ihmisille sellaisia asioita, että mä edes tiedä, mitä kaikkea mä oon niin kuin mennyt rikkomaan niiden ihmisten ihmisyydessä, niin vähän tiedän, kaikkea on toki tiedä, enkä kykene edes tiedostamaan. Niin jos mun yhden tällaisen Juhani Haapamäen kohdalla, niin Herra Jeesus Kristus on ollut valmis tekemään sen, että tuo sana koskee mua henkilökohtaisesti, niin kuinka valtava asia se on, kun hän on tehnyt sen kaikkien luotujen puolesta. Että kaikilla olisi oikeus tulla tuohon armopöydän eteen oikeaan aikaan. Joo, sehän se tässä on. Kyllä. Hän sääli meidän heikkouksi ajatella. Niin. Ei pääse
armo on katettu. Ja niin silloin on, kun Jumala... Mm, on tämä, että kun missä synti on tullut suureksi, siellä armo on ylenpalttinen. Niin. Aina multa kysytään tätä samaa asiaa, vatkataan, että voiko... Miten mä voin hyväksyä itseni tämmöisten tekojen jälkeen ja sitten voiko tuommoiset jutut saada anteeksi. Ja mä olin, että kattokaa Raamatusta, että ainakin Jumala on ne mulle antanut anteeksi. Ja mä ymmärrän, että omaiset ja uhrien sukulaiset ja kaikki nämä ja sitten joku sekulaari media, niin se on, mä oon aina se kolmoismurhaaja ja eikä ne koskaan unohdu ne asiat, mutta Jumalan silmissä mä oon ne saanut anteeksi ja eka konkreettinen esimerkki oli siitä, tai minulla henkilökohtainen, mikä muuttui silloin aikanaan, niin painajaiset jäi pois sinä päivänä, kun mä tulin uskoon. Ei tullut enää unia. Siitä mä älysin, että jotain on muuttunut. Sä sait laupeuden ja kyllä. armon oikeaan aikaan. Mutta se vaatii sen, että meidän pitää sitä kunnioittaa myös Herraa ja riippua hänestä kiinni. Että se on aina vähän, se toimii molempiin suuntiin. Kaikkiin käskyihinkin sisältyy niin kuin tavallaan ehdot. Kyllä. Just tämä, niin kuin mikä nykypäivänä on ihan päälaillaan, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan eläisit ja siinä, menestyisit siinä maassa, minkä minä sinun osoitan. Niin, ei nykyään, niin täällä huoritellaan äitiä ja ei sitä paitsi kohta olekaan mitään äitiä, se on vaan, joo, sekin. Niin, se romutetaan. Että, mutta on, ja sitten on muu sukupuoli ja kaikki, että tämä menee niin, niin mettää tämä nykyyhteiskunta mun mielestä. Mä oon vähän vanhanaikainen, mutta antakaa se mulle anteeksi. Toki on ehkä tärkeää muistaa se, että vaan Herra Jeesus voi tehdä meidät vapaaksi, kun hän sanoi, että kun minä teen teidät vapaaksi, te todella olette vapaita. Sittenhän myös me vapaudutaan erilaisten syvien sairastumisien ja persoonallisuushäiriöiden myötä. Tulee erilaiset psykopatiat, sosiopatiat, narsismi, monenlaiset tällaiset tilanteet. Niin antaa meille ikään kuin varmasti myös sen jossain vaiheessa hyvän unen. Oletetaan, että se on hyvä uni, hyvät unenlahjat, mutta kyllä Herra Jeesus ensin niin kuin herättää meidät siihen, että me ollaan nukuttu vääränlaista unta, kuolemaan johtavaa unta, vaikka olisi nukuttu kuinka hyvin. Ja tätä kuunnellaan myös vankiloissa, tätä ohjelmaa, niin mitä sä haluaisit vangeille sanoa sinne Suomen vankiloihin? Minkälaisia terveisiä sulla on, kun sä tunnet paljon vankeja, entisiä vankeja ja nykyisiäkin? Ja lähteviäkin vankeja. Sanoisin, lusimaan kohta. Mä sanoisin sen, että en minä anna teille sitä, mitä minulla on, vaan sen, mitä minä olen saanut. Eli Pietari itse on ne sanat sanonut, Herra on hänelle antanut ne sydämelle, eli jos te haluatte, kundit tai kimmat, missä te nyt tämän sitten lähetyksen kuulettekin, jos te olette talon sisällä, olette kivitalo, savotalossa, olette odottamassa vasta jossain tutkintavankeudessa tai muualla, tai nämä asiat on teidän elämässä niin kuin tosi lähellä, ja mietitte sitä, että minkä kautta te voitte päästä ulos siitä kierteestä, mikä niin nopeasti lähtee uudelleen, kun vapaudutaan tai sitten tavataan vääränkaltaisia ihmisiä, niin kun menette sinne selliin tai missä sitten oottekin siinä omassa ihan rauhassa, niin siinä rauhassa, mikä Kristus voi antaa teille, niin pyytäkää, kysykää, haastakaa Jumalaa, haastakaa Kristusta vapauttamaan teidät. Joo. Onks hänestä siihen? Haastakaa. Sanokaa hänelle suoraan, puhukaa hänelle suoraan. Joo, se on muuten totta, tuo on hyvä. Pankki saa vastauksen Jumalalta. Jumala on ilmoittanut itse, että kuka totuutta etsii, hän totuuden löytää. Haastakaa. Hänellä on ihan varmasti enemmän tarjota tuohon haasteeseen kuin kenelläkään tässä näkymättömässä ja näkyvässä maailmassa. Joo, ja pyytäkää rukousta, voi vaikka vankila pastoria sitten. Pyytää audienssia. Kyllähän se. Ensisijaisesti lähestykää häntä. Niin hän lähestyy meitä. Aamen. Mitä Lauri miettii tästä asiasta? Sitä vankilamaailmaa tosiaan, siellä on, kun sanotaan, että ihmispaula laittaa pelon, niin siellä se konkretisoituu nimenomaan, kun pelätään sitä, että mitä muut sanoo, mitä, varsinkin jossain jengimaailmassa. Että moni miettii näitä asioita ja
munkin kohdalla puhuttiin sitä, että tuli pyhä vesi katosta läpi. Ja, että oli pahvista vissiin pää vai mitä se on. Niin, pelätään sitä, jos tätä menee maine ja mitä muut sanoo. Joo. Niin, mutta kun, jos sä nyt oot linnassa huumekauppiana, murhaajana tai minä nyt ootkin, niin mikä maine sinä nyt sitten menee? Että jos sä tulet uskoon ja elämässä muuttuu ja meet vaikka kouluun ja töihin ja, tai muuten kunnialliseen ansiotoimintaan, niin kai se nyt parempi maine on kuin se linnanjätkän maine. Niin. Kyllä mä veikkaan, että jos sä oot jo linnassakin tai oot sinne menossa tai oot just päässyt, niin jotain sun elämässä täytyy olla silloin pielessä ja ainakin elämän hallinta on osittain kadoksissa, niin jos sä tulet uskoon, annat elämässä Herralle ja tai niin kuin Antti Sainio sanoi, että usko tuli häneen, niin tuskin se huonommaksi voi mennä. Et ei kukaan luopi, joka on sanonut koskaan, että kyllä oli niin huonoja ne ajat, kun olin uskossa 5 vuotta tai 10 vuotta, että voi että meni huonosti, että en vetänyt mitään, enkä juonut viinaa ja en käyttänyt kamaa, enkä tehnyt rikoksia. Kyllä oli niin huono aika, että nyt on taas kiva, kun on tehnyt rikoksia, on pitkä kakku. Mä kehotan kans, että kokeilkaa, pankaa, koetelkaa, niin Herra vastaa, polvilleen vaan ja vilpitön rukous, niin kyllä se sieltä tulee. Joo, uskaltaisi kerrankin tämän kortin kättöön. Jeesus sanoo, että kukaan ei tule luoksen, eli isä häntä vedä, ja kyllä se jokaista kutsuu, sana sanoo, että kahdesta tai kolmesta, ja jokaista kutsuu, ja se ei tarkoita kirjaimellisesti 2 tai 3, tavalla useampiakin. Mm. Mutta varokaa, hän myös sanoo sanassaan, että osoitan laupeutta kenelle tahdon ja paadutan kenelle tahdon. Joo. Jos paatumus menee pitkälle, niin sitten se on siinä, että jos tunnet vetoa näihin asioihin, niin heti kannattaa tehdä sitä totta. Jo silläkin perusteella, että kun koskaan et tiedä, koska on viimeinen päivä. Joo. Tästä kun lähdetään, jäät autonlaille suojatiellä. Tai aivoverenvuoto. Niin, tai meet nukkumaan, herää. Niin, ei sitä kannata viivyttää. Eikä lähdetä itse sitten rakentelemaan siten, että no nyt mä olen eilen sen jättänyt tämän Herralle Jeesukselle, Kristukselle, niin kuin esimerkiksi tuossa Radio D:n ohjelmassa nyt viimeksi kuulin, tai sitä ennen, tai missä nyt ihmiset näitä on kuullutkin tämän, että evankeliumia on julistettu. Niin ei jäädä siihen niin kuin työhön, mitä me tehdään. Ei tehdä sitä virhettä, että me lähdetään järjen päätelmillä etenemään, että nyt mä teen tämän, nyt tämän pitäisi olla näin. Vaan luotetaan siihen, että kun tämä on jätetty ja sydämestä, koko sydämestä, sielusta ja mielestä se rukous on jätetty, niin Herra Jeesus, joka on sama eilen, tänään ja ikuisesti, niin Vanhan testamentin puolella kirjoitetaan siitä, että hänen kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä on meidän pelastuksemme. Ja kun hän ottaa ihmisen siihen työpöydälleen, hän ottaa sen lävistetyillä käsillään tämän ihmisen, kunkin meistä. Me ei edes huomata, kuinka hän ottaa meidät hellästi siihen lähelleen. Me ei edes tajuta, että me ollaan siinä hänen työpöydällään jo. Ja saatetaan siinä sätkiä niin kuin palovammainen saanut, ensimmäisen asteen palovamman saanut ihminen. Me saadaan siinä kipuilla ja se kipu lähtee sieltä meidän eletyn elämän monenlaisista haavoista. Mutta et me ollaan siinä jo, luotetaan siihen, koska hän on sanonut, jokainen, joka tulee, se, kun hän tulee siihen oven taakse, niin kuin Late äsken sanoi, että tässä on ollut puhetta siitä, että yksikään meistä ei osaa lähteä edes etsimään häntä. Yksikään meistä ei osaa edes lähteä etsimään häntä. Meissä ei ole, edessäkään ihmisessä ei ole sitä, että minäpä lähden etsimään totuutta. Jo siinä kohtaa, kun meidän sydämeen tulee nämä asiat, niin hän on lähestynyt meitä. Joo. Sieltä hänen työnsä kautta lähtee liikkeelle kaikki nämä asiat. Niin kuin me voida itsestään myös ajatella mitään ilman, että Jumala olisi siinä mukana. Hänhän on meille sen aivot ja kaikki antanut ja järjen ja et ikään kuin se tulisi meistä itsestä. Kaikki meidän ajatukset niin on hänestä, hänen aikansa. Ja sitten tästä edesmennyt David Povson, jossa ihan vähän aikaa sitten kuoli hän, niin tämä on häneltä, mä muistelisin, että hän opetti näin, mä en ole tätä keksinyt enkä laskenut.
että tämä Metusalem vai Metusalah, tämä Raamatun vanhin henkilö, 969 vuotta. Joo. Niin miten hän eli niin pitkään, niin Jumala katsoi niin kauan sitä ihmisten pahuutta ja muuta. Ja kun Metusalah kuoli, tuli vedenpaisumus. Näin Paulsoni opetti. Ja se varmasti on totta sitten. Niin eli tämmöisiä aikajaksoja. Ja sitten Malakian kirja, kun päättyy vanha testamentti ja alkaa Matteuksen evankeliumi, siinä on joku 400 vuotta väliä. Taivas oli hiljaa. Mm-hmm. Eli Jumalan aikataulut on todella erilaisia kuin meillä. Ne jauhaa hitaasti. Et ei meidän pidä mitään pikavoittoja odottaa. Mm-hmm. Ja just niin kuin, kun tässä nyt ex-kriminaalisohjelmaa tehdään ja vankiloihin yeah. vähän suunnataan tätä, niin haluaisin sanoa, että ei ole mitään pikavoittoja odotettavissa. Mm-hmm. Voin kertoa kokemuksesta itse. Mä tulin 2007 marraskuussa uskoon. Niin siinä meni vielä yli 3 vuotta ennen kuin mä pääsin sinne saatetulle lomalle. Joo. Ja sitten yli 4 vuotta, että sain sitten 6 tunnin koeloman. Ja melkein 5 vuotta, että talo vaihtui ja muuta, että niin kuin kevyempää. Että, siinä pitää olla kärsivällinen. No, toki mulla nyt oli semmoinen tuomiokin, että ei siinä voinut mitään pikavoittoa ottaakaan, mutta kuitenkin kun on jostain alibista lukenut joskus, kun kaveri ilmoittaa aamulla ensimmäisenä, se on illalla otettu kiinni, kun se on puukottanut terassilla jotain, niin sitten se aamulla ilmoittaa poliisille, että olen tullut uskoon, haluan päästä vapaaksi. Että joo. Ettei se ihan niin. Mistäköhän näkisi sen keksimys? En tiedä. Niinku, pannaan takaisin kaappiin. Että niinku se pikavoittoja tässä hommassa ei ole. Aamen. Raamatus. Tämä on niinku kestävyyslaji. Joo. Raamatussa on muuten hyvä paikka tämä, että Luukaa. Evankeliumi 5.31. Jeesus vastasi ja sanoi heille, eivät terveet tarvitse parantaja, vaan sairaat. Tämä on kyllä valtava kuulijoille ja meille, että kun me koetaan sairauden tunteita tai sillä lailla tajuta, että ei tämä elämä mennytkään nyt ihan niin kuin piti. Ja sanotaan, ollaan kipeitä ja monen muun silmistä itse tiedetään. Jeesus tulee ja kutsuu sanotana, minä alan tekemään työtä sinussa. Eikö se ole hieno? Hän on meidän uskomme alkaja, täyttäjä ja loppuun saattaja. Sekin vielä. Niin, halleluja. Että kaikki Kristuksessa, kaiken aikaa. Me tarvitaan sitä lepoa, me tarvitaan sitä rauhaa. Mitä enkelit ilmoittivat, kun Herra Jeesus Kristus syntyi seimeen Betleemissä? Joo, minkä ilon hän ilmoitti? Mitä hän luetteli kaikkea? Kuka teille on syntynyt? Joo, Immanuel, Jumala meidän kanssa. Joo. Meidän kanssa. Rauhanruhtinas ja niin. Joo, ihmeellinen neuvonantaja. Niin. Hän siinä toteuttaa, niin, kyllä, hän toteuttaa. Hän on niitä kaikkia siinä suhteessa, minkä hän meidän kunkin kanssa saa aloittaa. Kyllä. Siinä kaikessa hän tulee. Sellaisena juuri, kun hänet on ilmoitettu ja hän on itse ilmoittanut itsensä, niin hän tulee meidän lähellemme. Kyllä. Ei tarvitse enää suorittaa, ei tarvitse olla olevin, ei tarvitse pelätä. Mutta hän tietää, mitä tekoa me kukin olemme. Ja siihen me tarvitaan sitä, että me otetaan se armo vastaan, mikä hän antaa, se aika, jonka hän antaa, se kärsivällisyys. Levätään siinä. Se ei ole helppo prosessi, eikä sitä ole helpoksi luvattukaan, mutta hän ei jätä sitä kesken. Joo. Hän ei jätä sitä kesken. Joo, ei se sitä tarkoita, että kun tulet uskoon, niin kaikki ongelmat ratkeaa heti. Sitten sinne vähän niin kuin vasta alkaa, joo. Sitten kysytään sitä tietyt ongelmat alkaa. Niin, joo, tietyt mutta sitten kysytään sitä taistelutahtoa just sitä, ja nimenomaan sitä uskoa, koska nuori uskovahan on, niin kuin minäkin muistan, niin lakihenkinen vähän tuppaa olemaan ja sitten niin kuin, sit tulee epäilyksiä. Joo, epäilyksiä tulee, että onko mitään Jumalaa ja onko tämä Raamattu totta, mutta mä voin sanoa, että sitten kun pääsee sillä tavalla, saa jalkoja vähän kalliolle, että näkee sen punaisen langan, mikä on Raamattu, ihan alkulehdiltä loppuun asti, Jeesus Kristus ja näin. Tämän on pakko. Tämän opuskokoelman olla totta. Kun sä tutustut siihen ja saat opetusta siitä, niin sä huomaat, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Niin. Ja, mutta pahimpia on nämä siivosyntiset tuolla, mitkä mullekin laittaa Messengerin YV:tä, että
esiinnyt kuin filmitähti ja tota, että jossain muussa olosuhteessa julistaisit jotain toista jumalaa ja tämmöinen. No niin. Kun ne ei koe tarvitsemansa niin, kun ne ei koe tarvitsemansa Herraa, kun on niin hyviä ihmisiä. Niin, se niin on pahinta ja silloin tullaan just tähän Pyhän Hengen pilkkaan, kun ei pidetä pojan Jumalan pojan verta minään. Niin, silloin, maahan, se on varma tuhontia se. Joo. Herra on tarkka siitä, hänen vertaan ei poljeta. Mutta tota, me aletaan mennä loppu suoralle tätä ohjelmaa. Haluan vielä kiittää tuota VVA:ta ja sitä Pasilasta. Me ollaan saatu tiimin kanssa käydä siellä ja se on ollut hyvä paikka. Siellä on kyllä aika rankkoja kavereita, kun ollaan nähty. Ja mä haluan lähettää oikein Karlille terveisiä, kun hän tunnustaa olevansa julkisesti uskossa, että ei se työ nyt ihan turha ollut. Ei. Ja kiitos myös teille sinne Sannalle, että me ollaan saatu niitä tiloja käyttää. Että se on ollut iso juttu. Mä voin sanoa sen verran, että toi Juhanin paita on makea väri, se on Tapparan oranssi. Mulla on kans sinioranssi. Se ei tässä radiossa vaan näy. Kato. Mäkin otin sinioranssin. Mä en kommentoi tuota paitaa. Okei. Okay. Onko vielä hetki jotain? Joo. Sen jos mä saisin tässä vielä jakaa, että sanassa ilmoitetaan, Herra itse ilmoittaa meille, meidän luojamme, että on tilanteita, jossa hän on erityisesti, mä koen, että on meille tärkeää, niin on se, että olkaa vaiti. Minä taistelen. Joo. Herra taistelee. Aamen. Koska sitten me tullaan jossain kohtaa sille alueelle, että vastustaja on jo sen kokoinen. Me tajutaan se, että se on sen kokoinen. Se tulee hengen maailmaan, se tulee meidän uskon maailmaan, sotkeutuu. Ja sitten me aletaan olla siellä alueella, jossa me ollaan täysin voimattomia. Kyllä. Ilman Herraa Jeesusta Kristusta, niin levätään siinä. Antaa todellisen kilven tulla siihen. Joo. Meidän Herra taistelee. Uskomme vaellukseen. Hän on meidän edessä. Hän taistelee. Aamen. Ja nyt sinä, kuulija, siellä olet sitten vankilassa tai siviilissä, niin tämän ohjelman tarkoitus on se, että sinä saisit tulla totuuden tuntemaan ja tulla uskoon Jeesukseen Kristukseen. Ja rukoillaan tässä lopuksi ja voit rukoilla vaikka perässä niin sanotun syntisen rukouksen, jonka jälkeen julistan myös sinun syntisi anteeksi. Jeesus, tahdon lähteä seuraamaan sinua. Jeesus, johdata minut totuuteen, ohjaa minun askeleita tästä päivästä eteenpäin. Anna anteeksi minun suuret rikokset ja puhdista pyhällä verelläsi. Jeesus, haluan syntyä uudesti ylhäältä. Ota lapseksesi. Kiitos, Jeesus. Ja sinä, joka rukoilit tämän sydämessäsi perässä, niin saa julistaa Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen kallissa vuodatetussa pyhässä veressä sinun syntisi anteeksi, saat olla täysin vapaa ja saat kokea Jumalan armon, rakkauden ja uusi elämä lähtee tästä päivästä, tästä hetkestä eteenpäin. Ole siunattu. Aamen. Aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi. Tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.